Olipa kerran, jossain kaukana, kaukana, monen kivenheiton päässä. Väsynyt Santer, joka oli lähtenyt etsimään vuorilta sisäistä tubettajaansa. Hän löysi kukkuloilta muuan mestaritikun, joka otti hänet hoiviinsa ja opetti, kuinka vielä jaksaa 24H-haasteita ja lukuisia syömisvideoita. He harjoittelivat yöt ja päivät ilman taukoja, jotta hän voisi kestää Eka! Ja milloin uutta videoa kommentoida? Harjoittelu kesti päiviä ja jopa viikkoja. Useaan otteeseen Santeri oli luovuttomaisillaan. Jaksoi ja jaksoikin jatkaa matkaansa loppuun asti. Pitkän työn jälkeen Santeri oli valmis ja sanoi jäähyväiset mestaritikuun. Ja no, seuraava lausahdus teille varmasti onkin jo tuttu. Voimaan Nikamaa Santtu! I'm fucking back! Santeri on takaisin! Mä mietin, että miten mä pääsen mahdollisimman helposti ja mukavasti tähän tubegameen takaisin. Nyt tehdään tämmönen kevyt lasku takas. Niin tänään syödään ruokaa, koska sehän on meidän lempijuttu. Nyt vihdoin on tonnihaaste, missä mä uskon olevani vahvoilla. Nimittäin tää ei oo urheilu, tää on penkkiurheilu. Tänään kisataan, että kuka pystyy syömään eniten ruokaa. Ja meillä on myös mukana... Mr. Zeus on kuulemma treenannut tätä haastetta varten. Se on ollut viikon treenileirillä. Niin. Ei tullut eilen paskat eikä tänäänkään ole tullut vielä. Luuletko pystyväs voittamaan no, meidät? Hei Niko, tuppas tää mun viereen. No. Katsotaan tämä koko ero. Siis Mr. Zeus kysyy, että saako siinä kisassa oksentaa ja selkä jatkaa syömistä. Awkward. Nyt mennään hakemaan ruokaa. Kiitos. Moikka. No niin, nyt on mäkkäriruokaakin. Nyt lähdetään siis kotiin syömään. Siis miten hieno tää on. Niin jo. Mun tekis mieli jo syödä näitä. Kyllä. Joo, yhtäkään mennään kotiin, niin noita jäätelöitä ei enää oo. Mr. Zeus on muittenkin ruokia. Nyt me pohditaan täällä ennakkosuosikkoja ja ennakkohäviäjäsuosikkoja. Ihana kuitenkin, että sanoitte häviäjäsuosikki. Häviäjäsuosikki. Mun on saanut jossain kerrankin suosikki. Mä veikkaan, että Niko voittaa legitisti. Mä oon treenannut koko mun YouTube-uraa ajan tätä kaljamahaa. Mä oon vaan seurannut Nikon syömistä tässä niin. Viimeiset 5 kuukautta, kun ne on ollut videoilla. Niin siis kun Santeri on treenannut crossfittiä, niin mä oon treenannut tää syömishaasta. Kattokaa tätä ruoan määrää! Herranjestas! No niin, sä et ole syömään niin, hyvät naiset ja herrat, tässä on meidän ruoat. Meillä on sipsiä, meillä on supin keksejä, meillä on Subwayta, meillä on pizzaa, meillä on mäkkäriä, meillä on pullaa, meillä on ESää, meillä on juissia. Peli menee sillä tavalla, että jokainen meistä vuorollaan päättää yhden ruokalajin ja on 5 minuuttia aikaa syödä se loppuun. Joo. 5 minuutin jälkeen on 30 sekunnin tauko ja seuraava vuoro valita, mitä ruokaa syödään. Mennään niin monta kierrosta ja niin pitkään syödään, kunnes on yksi enää jäljellä ja hän voittaa tonnin. Ja jos ei kerkeä syö 5 minuuttiin annosta, niin sitten putoaa pelistä. Kyllä. Ja oksentaa, niin putoaa. Oksennuksesta myös putoaa pelistä. Joo. Niin, Mr. Chuck. Joo. Täältä. Vielä se on karvan takia. Voittajalle tonni, tää on totisinta totta. Pitäisikö varmistaa, että Chuckilla on vaippoja? Okei, no niin, Veetu aloittaa. Mitä on ruokaa? Subway! No niin, 15-senttinen Subway, Italian PMT. Let's go! 5 minuuttia aikaa! Mä saan kaiken nauttia. Mm.
Mulla on kyllä. Mun taktiikka on puraskelen kunnolla, että mahtuu mahdollisimman paljon mahalaukkuun. Vihdoinkin safkaa. Ei saa puhua sitä ruokaisuussa, pojat. Tää on kaikkien mukbang-videoiden äiti. Joo. Mä oon ollut poissa, mä oon vaan nukkunut ja treenannut. Kiitos. Joo. Nyt hyvät katsojat, Santeri on takaisin. Voitte jättää videon kommentteihin ehdotuksia, mitä tähän seuraavaksi. Noniin äijät, 2 minuuttia jäljellä, mä oon valmis. Mäkin pahan. Hyvä munaa. Ja mä oon vaan valmis. Mäkin oon valmis, ootko siellä vielä? Mulle tuli nälkä vaan kasvu syödessä. Täällä eletään ensimmäistä kierrosta feet. Mona, miltä se maistuu? Hyvältä, siis nyt voi ottaa iisisti. No äijät, mä sanoin nyt, että mä otan happy mealia, eli ottakaa se eteen. Joo. Mä. Hei, tää on 20. Niin, se on 30 sekkaa aikaa ottaa. Niin, eteen. Eka kierros läpäisty, kaikki kyllä. Mukana. Huhu. Hei, täällä on lelu. Huhu. Ei saa syö, Mr. Zeus! Ei saa syö vielä! Kakkoskierros alkaa! 3, 2, 1! Nolla! Ai että, juuri tähän raneja. Oi raneja! Tää julma pitää juo myös kokonaan. Tää kun on ihmiskoe. Kylmiä raneja ilman ketsuppia 5x5. Eurojuus kylmillä on kyllä aika hirveä. Ei ihan hyvä. No perusmona, syö vaan kylmiä. Hei, ajat puolet mennyt. Kuulta on täynnä. Mä en varmaan ehdi, voi vittu. Et sä voi toisen kustaa! Oh fuck! Syöty. Oh my god. Syöty. Mä Mr. Jones. Ja mona, kun tää alkaa kohta miettimään, mitä sä tarjoat seuraavaksi meille. Näin pullat ois aika bängät. Ei, niitä on kolme. Mistä se tahallaan yrittää sabotaa meidät pois pelistä? Mulla on ihan hullu kakka hätä. Mullakin voi... Häviääkö peli, jos kakkaa housuun? Joo. Minuutin aikaa ja mulla on noin paljon. Puoli kukista. Mulla on 30 sekkaa. Mulla on 30 sekkaa. Mitäs? Puolet, vielä 4 ranee. Mene. Tunga näin suuhun. Noniin, täpäätä. Hyvä. Hyvä. Hyvä, mulla. Hyvä, kaikki kerkes. Kakkoskierros selvitetty. Seuraavaksi muna päättää, mitä syö. Kyllä noi sapujen keksit on niin hyvä, että ne vedetään. No niin, 2 sapujen keksiä per nokka. 3, 2, 1. Se keksi on aika helppo. Hei, nyt on pakko avata vyö. Seuksena ei ollenkaan housua jalassa. Ihan joo. Se on semmosella pöntöllä oikein sit tuolla. Joo, Seus kun se ei tiedä, kannattaa omaa vessan pöntöntä. Mitä mieltä ootte, että mun vuoro otetaan nää? Ei! Mr. Seus! Mr. Seus! Kikkeri pistä näköjään. Älä on ilkeä. Tuhottu. Mä en oikeesti pysty syömään nopeampaa. Niin mun on ilona! Mun on 2 minuuttia aikaa. Ton verran on keksiä. Kokei mun mahaa. Oho. Mä oon niin täynnä. Minuuttia aikaa. Mona ilona taas semppiä. Hei, niin, minuutti! Ilona. Minuutti! No suussa niin käykö? Ei käy. Pitää nielastu. Se on legit sääntö. Roll the clip äsken se. Vaan mona. Hyvää, kaikki kerkeä. Kakkoskierros selvitettiin. Vitsi, also tasty. Mä kaikki tuu. Kipla. Vaan mona. Hyvää, kaikki kerkeä. Mitä vittua huijari? Hei, 9, 8, 7, syö! 6, 5, 4, 3, 2, Prestele! Auki! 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 Ei! Tom! Mä olen pois! Kiitos mun ailona, hyvä yritys! Sinä olin mä! Hei, apua! Syö tippipussit! Tippipussit! Äkkiä! Tippipussi! Hyi, vittu! Mä nyt tulee huolta! Mikä MP? Hai ämpäri. Oikeesti, ottakaa ämpäri sieltä! Ja varmuuden vuoksi. Mä mahoitan näin sitten teillä voi ikinä. Mitä pitää aina syödä sitten? Hän jäsen muuten putoa hengiä. Mä mahoitan! Oho, aika paljon. Tarviiko mä mahoitan, vaan mahoitan, mä en pysty tähän. Santerilla on vielä ton verran. Mutta mitä? Hän tekee sen! Hän tekee sen! Mutta se hän voi olla ruussa, ei mene ulos. Mitä Niko, kaikki nämä ruuat aivan hukkaan. Tuottu! Mä en pysty, mä luovutan. Ai luovutat? Joo, ei pysty. Jossakaan tulee vähän ilman, jos syö lisää. Niko, et sä voi pudota! Mä luovutan ruokaa.
Mikon. Vedetään ei voi pudota Mikon. Niko, ala nyt syömään. Niin. Ei vaan. Älä viitti. Minä nyt pystyy. Putoako Niko? Putoako kaksi tällä kierroksella? Näette suursyömäri, joka tippuu sipseistä. Mitä voi olla vituttaa? Se olisi vannavaraa tästä naurua. Mistä Niko, 10 sekuntia. Oho, unbelievable. En ois usko. En ois usko. Ei tarvitse. 3, 2, 1. No vittu, uskomatonta. En ois siis ikinä uskoa, että mun sipsejä. Mä vieläkin, katsokaa vaan, mä oon suosia hippiä. Sä näytät ihan hamsi. Niin oli ihan historiallinen käänne. Niko putos 3. kierroksella. Niko tipas. Mä sanon, mistä johtuu. Johtuu siitä, että näillä on sour cream onion sipsejä. Mä en tykkää suolaisista sipseistä. No niin, jatkuu. Let's go. Kahdestaan. No niin, mitä mistä se osoitetaan seuraavaksi? Aika pizza. Alkaa jo. Pizza. Alkaa. Eli puolikas pizza. Puolikas pizza. Me syö yhdessä puoliksi tää meidän ja pizza täältä. Mm. Onneksi on hyvä pizza. Mr. Zeus on syönyt pizza ennen kuin mä oon aloittanut. Kyllä Mr. Zeus saa tästä tonnin kotiin, se on ihan varma juttu. Hei! Täällä takana on katsojia. Kumman arvaatte voittavan? No Mr. Zeus! Mist? Mä sanon Mr. Zeus, mikä mitä saa tonni eteen? Kyllä Santtu voittaa, sillä on tommonen tekniikka tohon. Mäkin veikkaan Santeri. Mä olin syönyt vaan puolikkaan supin ja yhden Happy Mealin. Ja sen jälkeen mä en jaksanut mukaan sipsipussia. Mä olen varsinkin omassa suorituksessani todella häpeissäni. Niin, jep. Mä olin varmaan voitannut niin sen tonnin, ihan oikeesti. Mä Mr. Zeus, olisiko, että jos mä vaikka hieron sua tässä samalla, niin saisin pari satasta siitä tonnista. 2 minuuttia vielä. En kerkeä. Ei mitään. Hei, 40 sekuntia vielä. Tässä on ihan odottavainen tunnelma, että niin ruokaa jo saa. Mitäs saadaan seuraavaksi? Tähän jouluaatto olisi, niin minkäs lahja seuraavaksi avain? Seuraavaksi tavallaan. No niin, mun vuoro päättää. Otetaan ES-sät. ES, kohta pärittää. Katsotaan, tuleeko Mr. Zeuksesta Kola Olli, ei pysty liian hapokasta. No 5, 6, 8. Tässä aika paljon. Niin on, se on kahden ES-sä verran. Siis yli 1,5 litraa. No on kyllä, toi on ihan jäätävä kokonaan. Niinpä se röyhtäys. Saanko nauttia batteria? Siitä vaan, siis se on laithan sinä sen. Seurassa. Seuraa juomaa. Seurassa tyhmyys tiivistyy. Niinpä, jep. Vaikin ole batteria. Hän röyhtäyttää. Ai vitsi tää. Joo joku. Joo siis. Tehkää joku pikkari. Sokeri humala, well, let's go. Mä en olisi ikinä uskonut, että pääsit näin pitkälle heitä. En mäkään. Oh. Se olisi, mutta se vielä pierasta nyt. Varo, älä pierä, tulee varren kanssa kunnon. Niin, mun älä heille. Onko se vielä? Joko te tiedätte, mitä te syötte seuraavaksi? Vai mistä se olisi päättää? Pookenin pullot. Ei. McFlurry. Ei! Siinä on 3 tärkeää. Mr. Zeus. Mr. Zeus. Mut Santeri, sä voitat tähän, mitä se on käyttää se viimeiset voimat. Tämmönen määrä pulli. Ui! Saatana! Wahuu! Tienneks niitä menee helpommin? Mä oon aina painanut niitä. Se ei tossa paljon. Santeri! Nyt on pakko laittaa Mr. Zeus. Kohti kun Mr. Zeus on voittanut, niin sitten meillä on tonni bileet. Mr. Zeus tarjoaa. Huono valinta Mr. Zeus. Huono valinta. Oli kyllä. Kumpi syö enemmän bollia voittaa, jos ei saa kaikkea syötyä. Mitäs jos tulee tasapeli? 25 sekunnin välein pitäis syö 1 pulla, että kerkeä. Mietkää mikä on. Santerilla on jäljellä 9 pullaa, Zeuksella on jäljellä. Zeuksella on 2 pullaa enemmän jäljellä. Ai vittu! Niin nörtiin! Mut siis tästä näkee, että mä yritin kaikkeen. Zeus, näytä vaan. Siis älä näytä. Älä näytä.
Siis tuli tuo haju. Santeri, onneksi olkoon, onneksi olkoon. Santeri voitti monellako pullolla? Auto vastaa ja... Santeri voitti 3 pullolla. Hulluin comebacki ikinä. Ensimmäinen kerta ikinä, kun mä oksan tän ruuasta. Kyllä on paha olla. Miltä tuntui tulla YouTubeen takaisin voitolla? Kyllä tuntuu. Pahalta. No niin, laitetaan Mr. Zeuksen naamaan. Mr. Zeus, rasvan hajua, vähän rasvan hajua. Ota vähän rasvan hajua, ota vähän. Ota. Mekin oltiin varauduttu paljon enemmän, meillä jäi 5 ruokelajia ylitse. Tästä huomaa, että meillä ei ole mitään jessepynnösiä. Me ollaan normaali ihmisiä, koittakaa tekin tämän perässä, jos teistä tuntuu, että tämä oli helppo. Meidän mielestä ei todellakaan ollut helppo. Siinä meinaa vielä äijällä oksennus tulla. Joo, vähän on kyllä huono olo, mutta voittaja fiilis on. Ihana olla taas videolla, että kiitos kun olette katsonut ja jaksanut katsoa videoita. No niin. Nyt kun I'm back, niin I'm back with news. Eli meillä on nyt 266 000 tilaajaa, niin me tehdään seuraava tonnihaaste sit kun meillä on 270 000 tilaajaa. Joten nyt sitä tilausnappulaa pohjaan ja ehdottakaa myös tonne kommentteihin, että mikä tonnihaaste me tehdään seuraavaksi. Joten tuhotkaahan se nappulaa vähän nopeasti. Eli mitä nopeammin, sitä nopeammin. Nähdään ensi videossa. Kiitos kun katsoitte. Niin, hei.